Vuosi on 1819. Mats ja Beata työskentelevät palvelijoina Pär Malmin perheessä Pietarsaaressa. Ja nyt taloon odotetaan arvovaltaisia vieraita. Tsaari Aleksanteri I tulee vierailulle Malmin taloon. Beata pyyhkii vielä kerran pölyt salongin kalliin lipaston päältä. Mats liikkuu ruokasalin ja tarjoiluhuoneen välillä. Tsaari Aleksanterille tarjotaan pian salongissa teetä. Malmin omistaman kauppalaivan Englannista tuomaa teetä. Kruunu oli jo keskiajalla päättänyt, että kauppaa sai käydä vain kaupungeissa. Määräys oli maan pohjoisosien ihmisille hankala, sillä Porin ja Gävlen pohjoispuolella ei siihen aikaan ollut juuri kaupunkeja. Talonpoikaispurjehdusta ei kuitenkaan haluttu rajoittaa, sillä Tukholman ja Mälarin laakson asukkaat olivat riippuvaisia talonpoikien myymistä elintarvikkeista ja muista tuotteista. Kauppaa kiinnosti kruunua lähinnä verotulojen takia. Kun kauppaa ruvettiin käymään riittävän vilkkaasti jossain muualla, kruunu saattoi perustaa paikalle kaupungin, jolloin se pääsi taas valvomaan kaupankäyntiä ja keräämään siitä myös haluamansa verotulot. Syntyi tapulikaupunkien ja satamatullien verkosto. On kaikin puolin paikallaan, että kauppakamreeri Pär Malm on se, joka saa kunnian toivottaa tsaarin tervetulleeksi kotiinsa. Kun tsaari seurueineen 3. syyskuuta 1819 vierailee Pietarsaaressa. Jo valtiopäivillä, missä Malm oli edustanut kotikaupunkiaan ja Uudenkaarlepyn kaupunkia, hän oli saanut tilaisuuden nähdä suositun keisarin. Nyt hän vastaanottaa korkea-arvoisen vieraan kotinsa portilla ja saattaa hänet talon salongissa odottavaan teepöydän ääreen. On kaunis alkusyksyn päivä, kun tsaari suuntaa askeleet kohti Malmin mahtavaa taloa. Kun tsaarin vierailu lähenee loppuaan, Beata näkee, että tsaari ojentaa upean kimaltelevan kaulakorun Pärin tyttärelle Karoliinalle. Kun Pär Malm aloitti itsenäisenä kauppiaana ja laivanvarustajana Pietarsaaressa vuonna 1790, hän keskittyi vahvasti rahtiliikenteeseen. Osa aluksista oli omia, osa taas sellaisia, jotka hän omisti yhdessä veljiensä ja muiden kauppiaiden kanssa. Noin 15 aluksen kauppalaivasto oli rakennettu Pietarsaaressa ja laivat matkasivat Englannin, Hollannin ja Välimeren satamiin. Malm kilpaili lankomiehensä Adolf Lindskogin kanssa siitä, kumpi vaurastuisi enemmän. Kummasta tulisi Pietarsaaren rikkain kauppias. 1820-luvulla suurruhtinaskunta vajosi taloudelliseen lamaan. Kauppa pysähtyi ja Pär Malm oli kuollessaan vuonna 1827 lähes vararikossa. Oli kovin surullista, että komean uran luonut mies sattui kuolemaan taloudellisesti vaikeaan aikaan. Pär Malmin vanhin poika Peter peri kauppahuoneen ja laivan varustamon Pietarsaaressa. Myöhemmin 1800-luvulla hänestä tuli maan rikkain mies. Tarina tsaari Aleksanterin vierailusta Malmin talossa ei ole sepitetty, se on tosi. Ja se kertoo meille paljon siitä, miten rikkaat ja mahtavat siihen aikaan elivät. Tsaarin vierailu oli totta kai täysin poikkeuksellinen tapahtuma, mutta merenkulku oli tehnyt porvareista rikkaita, ja pohjalaiskaupungeissa vietettiin siihen aikaan varsin ylellistä elämää. Keisarin vierailu Malmin talossa kesti hieman toista tuntia. Keskustelu pyöri Pietarsaaren kaupan ja merenkulun sekä Malmin perhetilanteen ympärillä. Pär Malmin toinen vaimo, Briita-Maria Roos, oli kuollut vain 3 kuukautta aikaisemmin, mutta Malmin 14-vuotias tytär Karoliina ja veljen tytär Matilda toimivat vierailun emäntinä. Kauppakamreerin kerrotaan ilmoittaneen keisarille, että vanhin poika Peter oli kauppahuoneen harjoittelijana Englannissa ja että tytär vietti aikaansa Tukholmassa. Perimätieto kertoo keisarin ihmetelleen peräti 2, miksei Pietarissa. Hyvästellessään keisari suuteli Karoliinaa otsalle ja ojensi hänelle jalokivillä koristellun kaulakorun. Keisarin vierailu herätti laajasti huomiota ja siitä puhuttiin kauan.
Muuan tuntemattomaksi jäänyt nainen kirjoitti Karoliina Malmin kunniaksi runon, vapaasti suomennettu. Nuori, kaunis neitokainen, keisarilliseen armoon sulkeutui. Jalokiven hän keisarilta sai, jalon elämän hän sen myötä sai. Porissa tiedettiin kertoa, että Malmin talon loistokkuus oli kohottanut keisarillisia kulmakarvoja, sillä ulkomaalaiset kaakeliuunit ja kalliit mahonkiset huonekalut olivat keisarin mielestä liian upeita kauppakamreerin asemassa olevalle miehelle. Totta vai tarua, Pär Malmin varaudesta ja loistokkaasta kodista puhuttiin joka tapauksessa kaukana kotikaupungin ulkopuolella.